Eli hei, mä olen Jarno Jäppinen, Anarchy Entertainmentin omistaja. Ja Anarchy Entertainment ylläpitää www.sarkaja.com ja Sarkaja-foorumeja, jotka on mun ymmärtääkseni johtavia miehen ihmissuuden ja sosiaalisiin kehityksiin perehtyneitä saitteja. Lisäksi Anarchy Entertainment kustantaa mun Uroskoodi-nimistä kirjaa, jonka mä kirjoitin. Ja se haluaa olla Wannabe News Corporation. Ja tulevaisuudessa Anarchy Entertainment, niin siihen tulee toi kirjan kustannusyksikkö, tapahtuman järjestäminen ja liikkuva kuva. Noni, ne jotka on mun touhui seurannut, niin tänään mennään pokaamiseen, eli naisten iskemiseen. Ja tää alkuintro tuli siitä, että mä oon vihdoin ja viimein ymmärtänyt sen, että mä identifoin itseäni sillä, mitä mä teen ja omistan. En sinällään kuka itse olen. Mä oon naisten seurassa hyvinkin epävarma ja ujo ja mä tykkään olla enemmän yksinäisyydessä, laittaa suuria suunnitelmia seinälle ja viedä itseäni ja firman niitä kohti. Ja mun sosiaalisuus on rakennettu, siihen, että mä saan noi unelmat elämään. No niin, miten tämä sitten liittyy naisten iskemiseen? No ihan sillä, että tämä sarkaajan ihmissuhdetouhu on lähtenyt jenkkiläistä pick-up artist-touhusta, mikä on pelkkää pokaamista. Ja vaikka siellä on hyviä juttuja, millä niin kuin omaa sosiaalisuutta voi kehittää, ihmissuhdet taitoa kehittää, omaa mieltä hallita, niin perusperiaate on kumminkin niin kuin pokaaminen, naisten iskeminen ja vietteleminen. Ja mä mietin pitkään, että mä tekisin semmoisen leikkisen jutun, ja mulla on Andre Vikramin kirja, mikä on loistava. Ja tein pari koenauhoitusta, ja en mä ole hauska tyyppi. Mä oon vakava ja vähän liiankin vakava, otan asiat tosissaan. Ja eilen mä katsoin Fight Clubin, ja silloin mä oivalsin sen, että mun on ihan turha tulla tähän niinku pelleilemään, koska se huokuu minusta. Ette usko minua, jos mä heitän jotain leikkisää sun muuta, kun varsinkin nyt tällä, mun elämässä on semmoinen vaihe, että kaikki on tappelu ja nyt pusketaan kovaa ja vastustus on kovaa ja nyt ei voi antaa periksi. Mutta sit mä katsoin Fight Clubia ja mun tuli mieleen, että jos mä olisin ollut nuori poika, niin mä olisin halunnut tietää ravintolassa, että miksi toiset miehet saa naisia ja toiset miehet saisi useita naisia ja tietty ryhmä ei saa. Ja siinä mä sitten eilen Fight Clubia katsoessa niin ajattelin, että mun voima on niin kuin sarkaamisessakin nämä kenttäraportit, yhteisöllisyys, rakenteet ja järjestelmät, sinällään kuin pokaaminen. Mulla on todella surkea ulkopeli. Sisäpeli on loistava ja mä uskallan laittaa itteni likoon ja tuoda mielipiteet esiin. Mutta jos joku kuvaisi mun naisten iskemistä, niin se alkaisi nauraa tai itkeä. Joten tänään tuodaan lainalaisuudet. Itse asiassa sen takia tässä on vähän vaikea tuoda esille, että ravintolamaailmassa on tietyt lainalaisuudet ja mä oon rakastunut just pokaamisakin lainalaisuuksiin, että millä lainalaisuudella mies pystyy vetämään naisen omaa elämäänsä. Ja jos naiset tätä luentoa kuuntelivat, niin te ette tule oikeasti tykkäämään, mitä mä puhun, koska mä puran ravintolaelämään sosiaalisen käyttäytymisen pala palalta ja kerron, mikä siellä toimii. Ja no, nyt mennään pokaamiseen. Alkuintro oli kova, mutta tämä on luento siitä, mitä siellä ravintolamaailmassa oikeasti tapahtuu, eikä mitä naisten lehdet väittää, että siellä tapahtuu, koska naisten lehdet ei tiedä paskan vertaa, minkä takia naiset lähtee renttujen mukaan. Ja nyt lähdetään. Tämä ei ole pokaamisopas, vaan sanon, tämä luento on pokaamisen perusteet, että jos ei muuta, niin Uroskoodin markkinointiin. Mut aloitetaan nyt siitä, että naiset tykkää itsevarmoista ja tilannetajuisista miehistä. Ja lukemalla toi mun kirja, tai Andren kirja, tai Nerrausin pelimies, käymällä Sarkaaja-foorumilla, lähestymällä ihmisiä, niin sun täytyy tehdä valtava pohjatyö ennen kuin nämä opit, mitä mä sanon, toimii. Että jos sä lähestyt naista ja sanot, että hei, miten menee, ja sä oot hermostunut ja hiki valuu, ja pissaat housuun, niin ei se onnistu. Että siis pohjatyö pitää tehdä, mutta oletetaan nyt, että kaikki on hyvin, ja sä oot itse varma, ja nyt on perjantai-ilta, sä oot tullut töistä, käynyt saunassa, lähdet illalla ravintolaan, niin mä kerron, miten sun pitää menetellä, että sä saat naisen tai kaksi naista mukaan. Eli
ihan ekaksi meidän täytyy lähteä nyt siitä ajattelusta, että naiset ei tule sun luokse, paitsi jos sä oot filmitähti. Et sun on lähestyttävä naisiin, eli sun on lähestyttävä. Ja kun sä menet ravintolaan, niin sun pitää olla rennossa olotilassa. Jos sä tarvit alkoholia, niin ota sitä, mutta kohtuudella. Jos et, niin aina parempi. Tämän kentän kaverit muutenkin tykkää, että täällä ei käytettäisi viinaa. Mä oon vähän friikki, kun mä joudun joskus ottamaan, mutta mä oon keskikäinen mies, mä saan olla alkoholisti. Ja rento, itsevarma olo. Ja jos sulla on ollut paha päivä tai negatiiviset tunteet voimassa, tullut veromätkyä tai jotain, niin älä mene. Älä mene negatiivisessa olotilassa, koska sä alat baaritiskillä tilittää ihmisille ja ihmiset halua baaritiskillä kuulla tilittämistä. Tärkeä oppitunti on myös se, että kun sä oot ravintolassa, niin mikä siellä ei ole todellista. Todellisen elämän murheet jätetään ravintolaoven ulkopuolelle. Kaikki on souta. Naiset laittaa parhaimmat päälle. Miehet on itse varmoin. Jos sä oot työtön, niin sä oot siellä freelancer. Sä oot viidealan ammattilainen, mutta nyt freelancer pohjalla. Todellisuutta ei ole yökerhomaailmassa. Kaikki on illuusiota. Ja jos sä unohdat sen hetkiseksikään, niin älä mene sinne, mene siis lähiökapakkaan. No niin, nyt sä oot ravintolassa sisällä ja nyt niin sanotusti peli alkaa. Siellä on kolme naista, A, B ja C, ja tää on tärkeä. Ala lähestyy heti. Mysteri on 3 sekunnin sääntö. Älä ole miettiä asioita. Meet suoralla sisällä, että hei, miten sulla menee. Ihan sama. Sun täytyy vaan oppia, miten sä lähestyt oikein. Sun lähestymistapa siihen naiseen on oikein. Ja sit ei voi oikein opettaa, se on opittavaa, että jotkut tulee näin, jotkut tulee rauhallisesti, jotkut vetää housut nilkkaan, jotkut heittää setelitukun ilmaan. Tää on ihan loistava, tää kamera, pitää vaan tietää, että mitä saa kuvata ja missä ei, ja jos ravintolahenkilökunta sanoo, että ei saa kuvata, niin ihan yksinkertainen lähestyminen, kaivat kameran esiin ja pietit vähän näin, että ihmiset näkee, ja sillä lähestyt jotain näistä, ja saat maattaa susta kuvan. Tai saanko mä ottaa sun pyllystä kuvan? Tai voisiko neiti ottaa minusta kuvan? Tai voisiko neiti ottaa mun pyllystä kuvan? Kamera on ihan loistava. Ja nyt me ollaan lähestytty ekaksi neiti Aata. Ja kun sä isket neiti Aata, niin neiti B ja C katsoo sinun silmäkuvana. Ja jos neiti A torppaa sun, niin peli ei ole menetetty. Ja nyt tulee kaikkein tärkein neiti, neiti B. Et neiti A voi olla silleen, että sut ei oikein edes irtoa, mutta se on niin kuin, kun sä menet raflaa sisään, niin ensimmäinen liike täytyy tehdä. Neiti B on kaikkein tärkein, koska neiti C ja neiti A katsoo sinua. Ja jos neiti B:n suhteen menee tämä lähestyminen hyvin, niin neiti A alkaa katsoa, että mitä helvettiä, miksi mä torjun ton jätkän, kun toi nainen otti sut. Ja neiti C katsoo, että kuka toi jätkä on. Ja ihmiset, tässä tulee tämä markkina-arvoteoria, eli ihmiset arvioi toisiinsa joka hetki. Ja kun sä itket neiti B, neiti A tuntee epävarmuutta, mitä tapahtuu, mä torjun ton, mutta toi hyväksy sen, mokasinko mä. Sitten sieltä tulee joku toinen urpo yrittää neiti Aata, niin neiti Aa kiinnosta se toinen urpo, koska se on menettäen sinut. Me halutaan aina niitä asioita, joita me ei voida saada. Ja niinpä, sä oot kovaa valuuttaa neiti Aan silmissä. Mut sit saattaa käydä kyllä niin, että neiti B torjuu sinut. Jolloin neiti A on torjunut sut, neiti B on torjunut sut, niin arvaa mitä neiti C kattoo. Jaha, jätkä on epäonnistunut kahdessa ja mä oon se viimeinen. Ja tässä vaiheessa ehkä kannattaisi lähteä niin kuin kiertelemään siellä yökerhossa ja ei kannata yrittämällä yrittää. Niin kuin, jos sä näet jonkun kaverin kahden epäonnistuneen iskuyrityksen jälkeen, me juttelee sen kanssa. Mut oletetaan nyt, että sä yrität ensin neiti Aata ja neiti Btä, koska mä tuon nyt tämän lainalaisuuden esiin. Neiti C on sun viimeinen oljenkorsi, koska jos neiti C innostuu sun puheesta ja haluaa lähteä mukaan, niin sekä neiti A että neiti B kiinnostuu sinusta. Ja tämä on se, minkä takia yksi gen hallitsee jotain Helsingin yökerhoa, että yksi kaveri pyörittää 10 naista ja 10 jätkää katsoo, että mitä vittua tapahtuu. Näin yksinkertaisuudessaan. Että me halutaan aina niitä asioita, joita ei voida saada, ja me halutaan erityisesti niitä asioita, joita muut haluaa, joita me ei voida saada. Ja nämä on vain alasuuksia. Se, miten joku muuttuu sellaiseksi, jota muut haluaa,
Niin se on taas näitä mystisempiä juttuja. Tuota, siihen mä en oikein voi auttaa. Mutta... Eli sun pitää koko ajan nostaa omaa arvoa ravintolassa. Ja miten se sitten tapahtuu, niin siihen on monia eri keinoja. Yksi on se, että sä oot julkisuuden henkilö. Toinen on, että sä tunnet julkisuuden henkilöitä. Yksi on, että sä oot niin reenattu. Sitten tosiaan sä pyörit, juttelet ihmisten kanssa, ihmiset tuntee sut. Sulla on hyvä meininki. Yksi hyvä keino hallita ravintolaa, varsinkin pienissä paikkakunnissa, niin tunne ravintolan henkilökunnan ja alat juttelee sen kanssa. Ja tämän vielä täytyy antaa iso käsi tuota Suomen ravintolahenkilökunnalle, että mitä on kuunnellut noita juttuja, niin kyllä toisaalta kestää aika paljon kaikkea paskaa. Ja tuota, kun ravintolahenkilökunta ei ikinä saisi ottaa itsestäänselvyytenä, että tuota, mullakin on moni avaantunut ja mä otan luottamuksella myös ne avaantumiset. Ja tuota, mutta et ihan pelillisesti, kun sä tunnet ravintolahenkilökunnan ja ravintolahenkilökunta juttelee sunkaan nimellä ja tuota, on kaikki ihan hyvin, niin tuota, se nostaa sun statusta. No yksi on tietysti se, että pukenut huomiota herättävästi. Näin. Ja tuota, voit olla ihan varma, että kun menet näin ravintolaan, niin tuota, testaus on tuota, mikä mies. Ja se, tää on just kaksipiippunen juttu, varsinkin jos vielä liikut näin. Koska sä voit muuttua pelleksi tai tanssivaksi apinaksi. Tanssiva apinahan on yöravintolatermi. Eli se on kaveri, joka tekee ihan mitä tahansa huomion takia. Että kattokaa minun. Ja kun liike loppuu, ihmiset lähtee pois. Ja sä oot vitsi. Että sä voit pukentua näin ja olla uskottava siellä. Ja sitten mitä mä oon Rikin kukkoulussa puhun, niin jos sä meet niin kuin baaritiskille niin kuin näin. Ja lähestyt naista, että hei, miten sulla menee? Nainen alkaa katsoa, että mitä? Sä et selittele pukentumista. Jos se nainen alkaa niin kuin tota, typerä, että sä oot lapselle, sä oot typerä, niin sit vaan näpäytät kevyesti. Näpit irti kauppatavarasta. Että jos sä pukenut epäsovinnaisesti, tunne luonteesi. Ja jos sä oot ujo sun muu, niin älä mene näin. Jos itsevarmuutta on, mene. Mutta huomioi se, että kun mitä epäsovinnaisemmin sä pukeudut, sitä kovemmin sinua testataan. Että mä nyt sanon, että jos ujot pojat kattoo tätä, niin joku pien rintanappikin käy. Mutta että nimenomaan epäsovinnaisella pukeutumisella nostetaan omaa statusta. Jos sinne tulee 10 kaveria verkkapuvuissa ja sä tuut näin, niin sä herätät eri lailla huomioon. Ja muutenkin niinku... Mun mielestä, kun omaa persoonaa tutustuu, niin tuota, pukentumisella tulee olemaan iso merkitys. Että täytyy tuntea itsensä, mikä on oma luonne. Ja tuota, siinä on nämä periaatteet. Katsotaan, mulla on, mä ajattelin, että tämä meni sulko-opetuksena, mutta mulla on täällä täppitaulu. Jotkut ihmiset tarvitsevat vähän näitä apuvälineitä. No, tanssiminen, tuossa mä jo vähän näytinkin, tanssiminen on hyvä keino nostaa omaa statusta. Mä oon itse opetellut tämmöisen ihan perusrutiinin, joku tämmönen, tässä nyt ei oikein tilaa, mutta vähän niinku just silleen, että muutaman biisin pystyy naisen kanssa tanssiin ja sit hitaat, että pointtihan ei ole se, että osaata tanssia vai et, vaan se, että sä, jos nainen sanoo, että lähdet tanssiin, sä lähdet tanssimaan. Ja tuota, ota tilanne haltuun. Asioita ei pidä miettiä, asioita pitää toimia. Ja tämäkin on tärkeä, tämä valheellinen aikarajoite, että kun sä lähestyt naista, niin sano sille, että sulla on vain hetki aikaa. Koska naiset ei halua, jos nainen sanoo, että istu vaan siihen, niin naiset ei halua, että siinä on joku luuseri, joka tarraantuu niihin. Niin sä luot semmoisen illuusion, että tuota, mulla on oma elämä, mulla on kaverit ottamassa tuolla, mutta hei, baby, jos meidän kanssa synkkää, niin tuota, mä voin viettää loppuelämän sunkaan. Mun liian moni mies takertuu naiseen liikaa samaten pulloa. Tässä on muuten sit vettä vaan. No, sit mulla olisi täällä ollut vitseistä ja... Mut mun mielestä tää oli tässä, niinku...
Niin on turha ruveta niinku kikkailemaan. Sun täytyy tietää oma luonne, että jollei sopii vitsit, jollei sopii karaoke laulaminen, jollei sopii, että mennään elokuvan ryhmän kanssa sinne. Nämä kaikki, mitkä on tässä, niin on uroskoodin pokaamisoppaa, siis tuolla on pokateksi ja kaikkea. Ja mä haluaisin vaan nyt, tää lainalaisuus on kaikkein tärkeintä. Et kun sä menet ravintolaan, niin jos sä et saa kolmea naista kiinnittää huomiota sinuun, vaan sä yrität kiinnittää koko ajan kaikkiin naisiin huomioon, peli on ohi. Että jos et sit muuta keksi, niin no yksi keino on vielä, että jos ei onnistu illan aikana mikään, sä oot yksin, ja oot oudossa paikkakunnassa, ja ravintolassa oot, ja kaikki katsoo, että mikä yksinäinen luusari sä oot, niin heti toinen yksinäinen mies ja sanoo, että voiko ne istua juttelemaan sunkaan, jolla näyttää, että siinä on kaverit. Tää on manipulaatio ja peli, mutta niin kuin sanoin, yökerhomaailma on. Ja niin, tää oli tässä, en mä osa enkä halua oikeastaan enää antaa enempää. Nää opi riittää, sit sun pitää tulla sarkaajafoorumille, sit sun pitää lukea noita kirjoja, lähestyä ihmisiä, käydä yökerros, kirjoittaa kenttäraportteja. Ei sellainen taito, millä naisia ja varsinkin julkisnaisia hurmata, niin ei se tule yhdessä yössä. Ja niin kuin on jo sanonut, se on nuorten poikien hommaa. Ja tää oli tässä ja mä toivoisin, että joku muukin peluri tulisi haastaa sarkaajan, että tää miehen henkisen ja sosiaalisen taidon kehittyminen on aika rankkaa mulle, ei tämä minua kiinnosta. Mä haluan päästä kirjoittamaan veren tasapainoa ja tuottaa sellaisia elokuvia ja pelejä, mitä Suomessa ei ole tehty. Ja resurssit on vielä pienet, mutta että mitä sarkaajaa tulee, niin kai täällä voitaisiin pian luento tehdä ja käännetään vielä näin päin. Että kyllä tässä nyt koko ajan nämä olosuhteetkin kohenee.